Hyvät katsojat, tervetuloa tähän iltaan mukaan. Tämä on Alfa Studio. Me puhumme Euroopan unionin elvytysrahastosta tänään täällä. Ja vieraana meillä on täällä Tuomas Malinen, taloustieteen dosentti Helsingin yliopistosta. Tervetuloa. Kiitos. Ja vieressä istuu kokoomuksen kansanedustaja Arto Satonen. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa, tervetuloa. Ja sitten perussuomalaisten eduskuntaryhmän puheenjohtaja, kansanedustaja Ville Tavio. Tervetuloa. Kiitos, hyvää iltaa. Ja kristillisdemokraattien puheenjohtaja ja kansanedustaja Sari Essayah niin ikään, tervetuloa. Kiitoksia. Kysytään tähän alkuun näin, että kuinka tässä oikein kävi? Tuliko Suomesta nyt sitten muiden maiden velanmaksaja tässä elvytysrahasto-keisissä? Malinen. Joo, juuri näin siinä tapahtui. Et mua huvittaa tämä puhe, että joka paikassa, että nyt me saataisiin sieltä jotain. Mutta siis todellisuudessa me maksetaan. Eli siis niin kun meidän niin kun 6 miljardia meidän niin kun lainausta vastaan saadaan sitten 3. Ja kyllä niin kun tavallisessa matematiikassa 3 - 6 on niin kuin -3. Eli siis missään tämmöisessä, olisi puhe maataloudesta tai yritystä, ihan mistä vaan, mikä sanotaan, että sieltä saadaan, niin se ei pidä paikkansa, kun me maksetaan. Ja siis tämä koko logiikka on käännetty ympäri siinä, että se jotenkin, että me todella saataisiin sieltä rahaa, vaikka me ainoastaan maksetaan, että kyllä. Mites poliitikot tässä pöydän ääressä, niin Satonen vaikka aloittaa siitä? No täytyy sanoa ensinnäkin niin, että eihän tämä tietysti mikään taskulaskiharjoitus ole, että kysymys on tietysti siitä, että toipuuko tästä Euroopan talous. Muistetaan, kun finanssikriisi alkoi, niin USAssa kaatui Lehman Brothers ja muutama asuntolainayhtiö, niin meidän Suomen PKT laski 8%, vaikka me ei oltu mitään osaaja-arpaa siinä ja 10 000 työpaikkoja meni, että se on niin yksi näkökulma sitten, mutta kaikkein tärkeimpänä näen kyllä sen, että tämä on niin kokonaisratkaisu. Täytyy muistaa, että kun Suomi Euroopan unioniin liittyy, se on ollut ensisijaisesti turvallisuusratkaisu, turvallisuuspoliittinen ratkaisu. Ja se on iso asia, joka painaa tässä myöskin Suomen tilanteessa, jota vasten täytyy myös arvioida tämä koko prosessi. Eli väität, että se on se tausta tälle koko... Se on omasta mielestä enää, että siinä on niin yksi merkittävä tausta, mutta toki sillä on myös merkitystä, että jos Eurooppa lähtee tästä toipumaan. Totta kai sillä on myös merkitystä, mutta ilman muuta tällä on merkitystä, koska jos, ja tietysti silläkin on, että jos Suomi irtaantuisi EUsta tai eurosta, niin olisi näkökulmaan, mikä Brexitin tilanne on, niin se on aivan järkyttävää, että he on menettänyt 47 vuoden jäsenmaksunsa jo ennen kuin Brexit olisi toteutunut. Eli siis se talouden tappio, joka Iso-Britannia tulee kärsimään Brexitistä, on aivan valtava. No Ville Tavio, perussuomalaisilla on aika tiukka linja tähän elvytysrahastoasiaan, myöskin EUn jäsenyyteen. Olenko ymmärtänyt oikein? Kyllä olet ymmärtänyt oikein. Me olemme sitä mieltä, että jokaisen EU-jäsenmaan tulisi vastata omista veloistaan. Ja nythän tässä käy niin, jos tämä paketti eduskunnassa hyväksytään, että muun muassa tämä suurin saajamaa, eli Italia, se saa noin 200 miljardia ja maksajat istuvat tämän pöydän ympärillä. Sari Essayah. Niin kyllä tässä on tärkeää muistaa, että minkälaiseen EU-hun suomalaiset ovat antaneet aikanaan mandaatin liittyä. Ja silloin ei ollut kysymys tulonsiirtounionista, velkaunionista, puhumattakaan veronkeräysunionista, jollaiseksi nyt tämän ratkaisun myötä myöskin EU on muuttumassa. Eli se, että EU ei enää noudata omia sääntöjään ja tekee niistä tällaisia tulkintoja, niin sehän murentaa koko tämän järjestelmän niin kuin legitimiteetin ja kaiken sen niin kuin eurooppalaisen hyvän yhteistyön, mistä Suomellekin on ollut hyötyä, jos ajatellaan vaikka toimivia sisämarkkinoita tai niin kuin Arto mainitsi tämän turvallisuuskysymyksen, joka on aikanaan varmaan oli monella suomalaisilla se syy, että minkä takia äänesti EU-jäsenyyden puolesta. Ja siksi niin kuin mä pidän tätä kehitystä tosi huolestuttavana, että se kyllä tärvelee kokonaisuudessaan tämän niin kuin voisi sanoa se yhteistyö, mitä tässä on niin kuin haettu. Ja sitten tietysti nämä periaatteelliset kysymykset tullaan siihen, että jokaisen jäsenmaan pitäisi vastata omasta taloudestaan ja no bail-out-sääntö, eli että emme ota toisten maiden velkoja vastataksemme. Eli tämän tyyppiset asiat murentuvat tässä. No pitää nyt taloudesta ymmärtävältä kysyä dosentilta, että jos Suomi olisi tämän taklannut sillä tavoin tämän tilanteen, että olisi tuolla rahalla, mitä sieltä nyt sitten niin sanotusti saadaan, eli oliko se joku 3,5 miljardia, niin ottanut sitä lainaa lisää itse ja elvyttänyt, olisiko se ollut parempi? Vai? Siis on varmasti. Jos me otetaan nyt 6 miljardia käytännössä maksetaan, otetaan velkaa, niin totta kai se tilanne olisi parempi.
Eli siis Suomessa on, siis jos ajatellaan näitä, miten tämä, niin nämä rahat jakautuu, jos käytetään vaikka Italia esimerkkinä, se Italia on niin kuin ikääntynyt talous ja on aivan selvää jo niin kuin näistä tutkimuksista, mitä on tehty siitä, että miten niin kuin fiskaalielvytys toimii, on, että tämmöisessä ikääntyvässä taloudessa niin se ei yksinkertaisesti johda semmoiseen talouskasvuun tai niin nopeeseen, mitä jos se tehdään niin kuin nuoremmassa taloudessa esimerkiksi, mitä Suomi on. Ja meillä on vielä se, että meillä tuottavuuskehitys on huomattavasti parempi, että jokainen euro, mikä tänne laitetaan, niin sen niin kuin, se tuottaa enemmän kuin se tuottaa se Italiassa. Ja tässä ei ole niin kuin elvytysmielessä tässä paketissa ei ole mitään järkeä, se on liian pieni ja se kohdistuu niin kuin, maihin, joiden niin kuin elvytysteho Euroopan tasolla on todella alhainen. Sari. Ja sitten samalla se kuitenkin on niin kuin tiettyihin maihin liian suuri, eli 5% PKT:sta koko alueella, mutta sitten kun ajatellaan, että kun tämä raha jaetaan hyvin kummallisilla kriteereillä, joilla ei ole mitään tekemistä varsinaisesti tämän viruksen kanssa, vaan siellä katsotaan näitä edellisten vuosien työttömyyslukuja ja katsotaan PKT-kasvua, niin juurikin Bulgaria saa sieltä 15% verrattuna sen PKT:hen, tai meidän naapurimaa Viro, jonka vuosittainen budjetti on noin 11 miljardia, sinne kaadetaan muutamassa vuodessa 9 miljardia. Eli tässä niin kuin väistämättä tulee se, että tässä kylvetään tämmöisen talouskuplan siemeniä näissä maissa. On aika hurjaa ajatella, että miten niin kuin hetkessä saataisiin tuottavia, järkeviä investointeja, mihin se raha ohjautuisi, jotta se oikeasti niin kuin saisi sitten taloudessa aikaa jotakin muuta kuin sitten erilaisia kuplia. Artosta. Joo, tämä on ihan totta, mitä Sari Essayah tässä sanoi, että tässä on tiettyjä haasteita tämän paketin niin kuin jakamisessa ja totta kai on niin, että ja pitäisi olla niin, että jos kaikki maat olisi hoitanut omaa talouttaan ennen tätä kriisiä kunnolla, niin eihän tätä koko elvytyspakettia olisi tarvittu, kun jokainen valtio olisi voinut itse elvyttää. Esimerkiksi Ruotsi on kärsinyt tosi paljon tästä koronakriisistä osittain huonon hoidonsa vuoksi, mutta kun he ovat hoitaneet talouttaan erinomaisesti ennen sitä, niin heillä ei olisi mitään ongelmia elvyttää itse omaa talouttaan. Ja sen takia on toisikin tietysti tärkeää, että tämä johtaisi siihen, että tämä jäisi ainutkertaiseksi ratkaisuksi ja nyt velvoitetaan se sit hoitamaan kaikki valtiot omaa talouttaan tästä ja sen takia tietysti on erikoista se, että kun edellisen hallituksen aikana pidettiin voimakkaasti esillä tätä valtioiden velkajärjestelymekanismia, joka olisi ikään kuin velvoittanut valtiot tähän, niin nyt sitten Suomen hallitus ei tätä asiaa pitänyt esillä näissä neuvotteluissa. Se on mun mielestäni ehkä kaikkein suurin ongelma tässä. Kuunnellaan Tuomas Malisen. Millä tavalla nämä niin kuin maat, joille rahaa jaetaan, on tällä hetkellä estyneitä elvyttämään itse? Sillä tavalla, että riskihän on siinä, että ne ei saa enää, kun niiden talous on niin huonossa kunnossa, niin ne ei saa liittävän edullisesti markkinoilta rahaa, jotta ne pystyy elvyttämään. Oletko tarkistanut, mikä on Italian valtionveron? Niin kuin olen, mutta siis eihän tällaista harjoitusta tehtäisi ollenkaan, jos kaikilla olisi tämä tilanne näin. Siis se on minusta ihan päivänselvä asia, että eihän tällaista, minkä takia, mikä olisi motiivi tehdä tätä juttua ylipäätään, jos tämä riski ei tähän sisältyisi, että osa valtioista ei kykenisi tätä, koska niiden oma velkaantuminen on jo sitä luokkaa ja Italiankin bruttokansantuote, mitä se pyörii, 160% vai mitä se velka, että se alkaa olla jo niin korkeata luokkaa, että on todellinen riski, että sille niin antaa lainotusta. Niin, siis mä nyt sanon vielä sen asian, mutta tämä on siis niin kuin sen lisäksi, että maat saa vielä velkaa ihan kohtuullisen koron. Meillä on Euroopan vakausmekanismi, josta saa rahaa negatiivisella korolla lainoja. Niin siis hyvä kysymys on siihen, että mihin tätä todellisuudessa tarvitaan. Tuomas, siinä on juuri se, että kun vakausmekanismista haet velkaa, niin tähän asti siihen on sitten sisältynyt ehdollisuus. Ja siinä on sitten lähdetty sitä taloutta ohjaamaan, jos ajatellaan vaikka Kreikkaa. Niin Troikka hengitti siellä niskassa ja sanoi, että mitä pitää taloudessa tehdä. Mutta nyt sitten tämä onkin siinä mielessä juuri niin vaarallista rahaa, kun se on niin sanotusti löysää rahaa. Että tämä ohjaa ainoastaan tämän Euroopan tämä mekanismi, jolla niin kuin katsomme tätä taloudenpitoa EU-jäsenmaissa ja seuraamme sitä, että mitä tapahtuu kussakin jäsenmaassa. Komissio antaa näitä suosituksia jokaiselle jäsenmaalle, mutta esimerkiksi Suomi. Meitä on suositeltu varmaan 2-3 edellistä hallitusta tekemään jo sote-uudistus ja vieläkin se on tekemättä. Eli tämä eurooppalaisen ohjausjakson mukana tuleva suositus, miksi tätä kutsutaan, niin se on hyvin tällaista kevyttä ohjausta sen suhteen ja siinä mielessä se raha voi päätyä kyllä
Joo. Melkeinpä mihin tahansa, vaikka toki tässäkin nyt haetaan niin kuin tätä digitaalisuuteen ja sitten myöskin haluttaisiin, että raha suuntautuisi niin kuin näihin ilmastoinvestointeihin, mutta kuka sitten loppupeleiksi niin kuin lähtee tekemään sitä kriteeristöä ja päättämään, että näin on todellisuudessa tapahtunut. Ja vielä ihan lyhyesti sanon tähän väliaikaisuuteen. Kaikki toivovat, että tämä olisi nyt vain kertaratkaisu. Mutta kyllä tähän näyttää vakavasti siltä, että kun tällä hetkellä Macron Ranskassa ja Saksan valtiovarainministeri niin kuin iloitsevat siitä, että oikein ilakoivat siitä, että nyt on saatu pää auki, niin kyllä tämä mun mielestä viittaa siihen, että kyllä tätä hyvin herkästi käytetään tämänkin jälkeen. Niin, Ville Tavio, nyt on saatu pää auki. Mitä kommentoit? No kyllä tämä on ihan selkeästi poliittinen, tämä paketin tarkoitus. Tälle ei löydy mitään taloudellista perustetta. Siis Suomen näkökulmasta tietenkin me ajatellaan, että mitä hyötyä tästä on meille. Ja se ei ole millään tavalla meille, me ei olla koskaan menty EU-hun sen takia, että me haluttaisiin osallistua muiden maiden velkojen maksuun, lainan takaukseen, niiden budjettien ikään kuin ylläpitämiseen. Mihin tämä johtaa käytännössä? Siis suomalaiset veronmaksajat maksaa omilla korkeammilla veroillaan italialaisten matalammat verot. Italia saa tästä sen suurimman summan, joku 28% koko paketista, ja siellä Italiassa on varakkaammat kotitaloudet kuin täällä Suomessa. Niin ei tässä mene nallekarkit tasan. Tämä on poliittinen ratkaisu. Tätä on ihan turhaa siinä, mutta taloudellista niin kuin argumentaatio tästä käydään, ja se on ihan oikein. Mä haluaisin seuraavalle raitialle johtaa vähän tätä, että onko tästä nyt mitään ulospääsytietä sitten tästä keisistä? Malinen. No sitähän ei ole niin kuin puhuttu, mutta tässä mennään siihen, että meistä tulee EU-velan ja budjetin takaaja. Ja se, että mitä tietoa tässä on saatu ongittua, niin tässä tehdään EU-laki ja sieltä ei sitten lähdetäkään enää. Eli siis käytännössä, jos tätä pakettia tullaan kasvattamaan jatkossa, että me siirrytään fiskaaliunioniin, niin sieltä ainoa lähteminen on sitten todennäköisesti EU-ero ja pahimmassa tapauksessa sekään ei riitä, että me joudutaan julistautumaan, siis Suomi joutuu julistautumaan maksukyvyttömäksi. Miltä tämä kuulostaa politiikosta? No sitähän tässä Britannia EU-eron yhteydessä pohdiskeltiin ja on huomattu se, että kaikki ne vastuut, mitkä Britannialla on EU-budjettiin siltä ajalta, kun se on EU-jäsenenä ollut, niin ne säilyvät. Eli niistä veloista ei pääse edes sitä kautta, että irtaantuu EUsta, vaan ne seuraavat sitten mukana. Mutta tietysti niin kuin se, mitä kristillisdemokraatit toi heti alusta alkaen esille, niin oli se, että miksi tätä elpymisrahastoa ja sitten toisaalta tätä monivuotista rahoituskehystä, mikä on niin kuin tämä EUn 7-vuotinen kehysbudjetti, niin miksi näitä kahta ei pidetty ihan selkeästi erillään? Vesa Vihriälä, meidän talousasiantuntijoita, niin hän toi tätä asiaa esille ja niin kuin ihan Suomen linjaksi suositteli, että Suomi lähtisi noissa EU-pöydissä ajamaan tätä linjaa, koska on selvää, että Saksa, Ranska olisivat joka tapauksessa olleet halukkaita menemään mukaan tähän elpymisrahaston sinne maksajapuolelle, kun taas sitten ihan selvää, että Etelä-Euroopan maat olisivat mielellään olleet edelleenkin siellä saajapuolella. Ja siinä mielessä niin kuin me oltaisiin jouduttu kaikkiin näihin perussopimusongelmiin, kaikkiin näihin ongelmiin, jotka liittyy Suomen perustuslain tulkintaan tarkkarajaisuudesta ja vastaavista. Kaikki nämä olisivat jääneet syrjään, jos me oltaisiin menty siihen, että nämä kaksi asiaa oltaisiin pidetty. Kuunnellaan Arto Satosta välillä. Niin, mä haluaisin kuitenkin sen tähän nyt tuoda esille, että nyt kun tässä puhutaan jo Brexitistä ja EU-erosta, niin on kuitenkin hyvä nyt muistaa se, että se on kyllä ylivoimaisesti kaikkein kallein ratkaisu. Että mä pidän siinä mielessä kyllä huolestuttavana, että perussuomalaistakin jotain, se oliko 11 edustajaa allekirjoittanut tämän aloitteen siitä, että voitaisiin kansanäänestystä erosta järjestämään. Että jos katsoo tosiaan, mitä Britannialle on tapahtunut, se on aivan katastrofi. Siellä on bruttokansantuote pudonnut jo 3%, Business Insiderin arvion mukaan siitä, mikä se olisi ollut ilman tätä Brexittiä. Kuten sanoin, 47 vuoden jäsenmaksut on jo hävitty ja kaikkein kovin isku tulee nimenomaan niille alueille, joissa ennen Brexittiä kannatettiin näitä teollisuuspaikkakunnille, kun tulee tämä tullimuuri ja muuten isommalle kauppa-alueelle. Me tullaan valitettavasti näkemään todella ikävä ja synkkä kehitys siellä Iso-Britanniassa on tästä hyvin varma. Ja mä en todellakaan toivo, että tämmöiseen tiedä Suomi lähtee. Tuomas Malinen. No ensinnäkin tämä Brexit-analyysi näistä kustannuksista on tehty korona-iskun aikaan. Se ei ole millään tapaa validi.
Se on niin kuin ekonometrisesti ja muuta, niin se on käyty läpi ja ei se ole niin kuin järkevä. Joo, varmaan on tullut tähän vaiheeseen kustannuksia, se on ihan selvä. Mutta se, että ei siihen niin kuin tässä suhteessa voi vedota. Mut se niin kuin, ja mä uskon, että Britanniasta voi olla hyvinkin turvasatama tässä vielä. Mutta siis kysymys, mihin tässä vastattiin, oli se, että jos mennään tähän fiskaaliunioniin, tähän rahastoon, niin miten sieltä pääsee pois? Käsittääkseni kukaan ei nyt toistaiseksi ole vielä argumentoinut sitä, että nyt pitäisi lähteä EUsta. Vaan se kysymys tulee siitä, että mitä tapahtuu, jos mennään tähän rahastoon, se etenee fiskaaliunioniksi, niin mitä sitten, jos me halutaan aina olla siinä mukana? Joo, Ville ensin ja sitten Sari. No joo, siis on ihan mielenkiintoista, että niinku perussuomalaisten positio sinänsä tässä aiheessa just kiinnostaa, mutta me ollaan aina lähdetty siitä, että EUn tulisi olla kauppaliitto, ei liittovaltio. Ja jos katsotaan, mitä on oikeastaan tapahtunut sitten vuoden 1995, kun Suomi liittyi EUn jäseneksi, niin unioni on täysin erilainen. Voidaan jopa kysyä, että onko se jo liittovaltio. Jo, niin kuin ihan muutama esimerkki, jos sanotaan, siellä on oma eurovaluutta, lait on Suomen lakeja ylempäarvoisina, korkeimman tuonne Euroopan unionin tuomioistuimen päätökset menee siis korkeimman oikeuden päätösten ohi. Se lista on siis pitkä, miten Suomi on oikeastaan jo alistettu tähän. Ja se on jännä se näihin liittovaltiouskovaisten usko, että niin kauan kun me annetaan meidän asiat päätettävään vaikka Brysselissä, Pariisissa, Berliinissä, niin ne päättää meidän asiat meille suotuisammin kuin että me päätettäisiin ne täällä Suomessa. Siihen perussuomalaiset ei yksinkertaisesti usko. Meissä on ihan perustavanlaatuinen ero. Uskooko kristillisdemokraatit tähän? Kristillisdemokraatit ei halua liittovaltiokehitystä edistää EU:ssa, koska me nähdään niin kuin EU sellaisena päätöksentekokehikkona ja niistä päätöksentekijöistä, siitä suunnasta, mikä sen kehikon sisällä otetaan, niin siitä riippuu sitten se, että minkälainen EU. Ihan samalla tavalla kuin kunnanvaltuusto on meillä päätöksentekokehikko vaikka sen oman kunnan asioihin. Se, että tehdäänkö siellä hyvää vai huonoa politiikkaa, niin sitten riippuu ihan niistä valtuutetusta. Ja tässä tilanteessa voisi sanoa, että riippuu komissiosta, riippuu jäsenvaltioista, riippuu Euroopan parlamentista ja EUn sisällä on valtavan voimakkaita niin kuin federalistisia voimia. Siis niitä ihmisiä, jotka haluavat nimenomaisesti, että EU muuttuu liittovaltioksi. Ja tuntuu, että tämä federalistien agenda tästä yhä syvemmästä integraatiosta ja yhä enemmän asioiden keskittämistä Brysseliin, niin se on niin kuin tällä hetkellä se vahva suunta, missä EU:ssa ollaan. Ja siksi niin kuin me KD:ssa katsotaan, että on tärkeää, että Suomen kansa pääsee myöskin sanomaan sanasensa, että halutaanko me tähän suuntaan. Että nyt ollaan niin kuin niillä rajoilla, että tämä alkaa muuttua joksikin muuksi kuin mihin me ollaan aikanaan liitytty. Ja minun mielestä on hirveän tärkeää kaikessa, että se kansalaisten antama mandaatti on sille, mihin suuntaan ollaan niin kuin Suomea viemässä. Ja siksi niin kuin tullaan väistämättä siihen tilanteeseen, että kun EU-perussopimuksia varmasti joudutaan aika pian myöskin muuttamaan, ei tällainen venyttäminen voi niin kuin jatkuvasti jatkua, niin silloin tämä pitää olla kansanäänestyksestä uudestaan. Arto Satonen. Joo, tätä liittovaltiokehitystä ei varmaan ole kukaan tämän pöydän ääressä kannattamassa, että se on niin kuin oma asiansa, mutta mä vielä palaan tähän EU-eroon, että siis mitä tulee tähän Britanniaan, niin mun ymmärtääkseni tässä on kyllä kyse siitä, että vertailu on siitä, että ollaanko EU:ssa mukana vai ei tässä erossa, minkä sanoin tästä summasta, mutta niin tai näin, niin Iso-Britanniahan on nyt jo koko Euroopassa toiseksi eniten Espanjan jälkeen PKT:tä menettänyt tässä viime aikoina. Se liittyy toki osittain huonosta koronahoidosta, mutta siellä on myöskin semmoinen mielenkiintoinen seikka tapahtunut, että kun tästä päästään tähän maahanmuuttoteemaan, että Iso-Britanniassa sen jälkeen, kun tämä Brexit-päätös tuli, niin sieltä on enemmän EU-kansalaisia muuttanut pois, kun sinne on tullut, mutta sen sijaan maahanmuutto on kyllä kasvanut, kun afrikkalaisia on tullut entistä enemmän sinne ja aasialaisia. Eli tämä vaan osoittaa, että jos sä yrität irtaantua tämmöistä järjestelmästä, jossa kaikki on niin mukana ja valtiot on yhdessä taloudessa, niin se on aivan toivoton tie tässä maailman tilanteessa. Ihan lyhyesti tässä, niin kun mennään katsomaan lyhyesti mainoksia, niin kysyisin teiltä näin, että onnistuiko teidän mielestänne meidän pääministeri Sanna Marin hyvin tai huonosti tässä? Aloitetaan Malisesta sieltä. Siis tässä EU-rahastoneuvottelussa? Niin, kyllä. Siis umpisurkeasti. Siis ihan oikeasti, eihän tuommoisella ohitettiin perustuslakivaliokunta,
ohitettiin periaatteessa meidän kansallinen etu, ei kuunneltu yhtään ketään ja mentiin sinne, saatiin maksulappu 6 miljardia, josta sitten juhlittiin, että saadaan joku 3. Ei siis, tämä oli ihan katastrofi. Sitten Arto. Siinä mielessä epäonnistui kyllä, että sinne ei saatu tätä velkajärjestelymekanismia ja niitä keinoja, joilla seuraavaa kriisiä olisi voitu ennaltaehkäistä, niin ettei joudu tähän yhteisen lainanototielle. Ville sieltä seuraavana. Kansallinen katastrofi, jos tämä tulonsiirtounioniin ja muiden valtion velkojen takuumieheksi ryhtyminen ei ole liittovaltion muodostamista, niin mikä sitten? Joo, ei todellakaan onnistuttu. Ei tässä periaatteellisesti mentiin todellakin viemään Suomi mukaan tällaisiin rakenteisiin, mille minun mielestä ei ole kansalaisten antamaa mandaattia. Ja sitten tietysti taloudellisesti voidaan vielä miettiä, että jos saadaan 400 miljoonaa meidän maataloudelle, eli ne samat rahat, mitkä oli viime kaudella, että estettiin niin kuin leikkaantuminen, kun monet muut maat saavat kuitenkin huomattavan suuria lisäyksiä omiin rahoissa, niin ei sitä voi kyllä pitää juhlimisen aiheena. Sitä ei voi pitää juhlimisen aiheena, mutta tätä voi pitää, että saamme keskustella vapaasti. Vielä sananvapaus kuitenkin näissä asioissa. Hyvät katsojat, käydään siellä jääkaapilla ja palataan hetken kuluttua jälleen ruudun ääreen. Me puhumme siis elvytysrahastosta ja voi olla, että tuossa katkon jälkeen puhutaan myöskin siitä, että pitäisikö koko EU jättää. Ja näin jatkamme Alfa-studiota ja puhumme EUn elvytysrahastosta ja tuossa ennen mainoskatkoa totesin sen, että saatamme puhua tällä seuraavalla jaksolla siitä, että pitäisikö koko EU jättää, mutta ei mennä vielä siihen. Kysyn näin seuraavaksi keskustelijoilta, että muut Pohjoismaat suhtautuivat tähän vähän nuivemmin tähän elvytysrahastoon. Mistähän se mahtoi johtua, Sari Essayah? No kyllä se johtuu varmaan aika pitkälti siitä, että ensinnäkään nämä maat, Tanska ja Ruotsi, niin eivät ole edes eurossa mukana, jolloin niin kuin tähän mennessä he ovat voineet välttää kaikki nämä erilaiset Kreikka-tukipaketit ja vastaavat. Ja siksi niin kuin se, että nyt tämän EU-budjetin kautta mennään tähän muiden maiden velkojen takajiksi, niin se on varmasti aika iso kysymys näissä maissa. Ja sitten toisaalta niin totta kai nettomaksajamaina niin he yrittivät pitää puoliansa ja halusivat pitää esimerkiksi nämä jäsenmaksualennukset, jotka heillä on ollut. Ja kyllä sellaista uutisointia oli sekä Tanskassa että Ruotsissa, että tämän päätöksen jälkeen niin todettiin, että se on nyt aivan hilkulla, että jos tässä oltaisiin menty yhtään pidemmälle, niin siinä tapauksessa Ruotsi ja Tanska eivät olisi tähän suostuneet. Miten taloustieteilijä tähän kommentoi? Joo, siis juuri näin, miten Sari sanoi, että tämä on niin kuin euron aiheuttama ongelma, että me ei joudu siis koko tätä studiota tai ainakaan tätä meidän keskustelua ei pidettäisi, jos euro ei oltaisi aikanaan luotu tässä laajuudessa. Että Italia olisi ikinä pitänyt sinne ottaa ja tässä on niin kuin pelastettu euroa. Ja onhan se aivan käsittämätöntä, että nämä Pohjoismaat suostu lähteä tähän mukaan. Että niillä on käytännössä ainoastaan vaan hävittävää tässä. He vaan maksavat. No, miten on, nouseeko markka jossakin vaiheessa kuolleista? No mä toivon kyllä 90-luvun laman yrittäjänä, että ei nouse, kun oli korot 80%, niin täytyy kyllä sanoa. Ja paljonko meni yrittäjiä nurin, paljonko tuli itsemurhia, niin toivon todellakin, että ei nouse. Mutta niin, tähän tietysti, että miten tämä neuvottelutaktiikka, niin se tietysti tässä yllätti kyllä, että Suomi erkaantui tästä Hansaryhmästä. Okei, loppuaikana ehkä tultiin siihen mukaan, mutta edellisen hallituksen aikana pidettiin hyvin tiukasti kiinni siitä, että Suomi oli itse asiassa Hollannin kanssa johtava maa tässä Hansaryhmässä. Ja nyt kun sitä olisi eniten tarvittu, niin tuntuu yllättävältä, että Suomi erkaantui siitä, vaikka sitten lopussa olikin osittain niiden tavoitteiden takana. Että se tuntuu yllättävältä, koska ilman muuta meidän kannattaa luottaa EUn sisällä niihin kumppaneihin, jotka meillä perinteisesti on ollut. Niin, Ville Tavio, ole hyvä. Niin, siis mun mielestä se on todellinen ihme, että Suomi ei lähtenyt siihen niin sanottuun nuukaan nelikkoon. Suomi on ainut Pohjoismaa eurossa. En tiedä, mikä silloin tässä taustavaikutuksena, mutta siis mun näkemyksen mukaan meillä sattui olemaan vaan niin surkea hallitus, että se ei tätä yksinkertaisesti osannut niin kuin edes näin kriittisesti tarkastella, vaan sinne lähdettiin sillä mielellä, että annetaan. Mutta se on aika hyvä kysymys, että miksi kaikki suostuu tähän, kun tämä on niin huono diili. Niin ehkä se on just sitä, mitä Sari tuossa aikaisemmin kertoi, kun tämä on sidottu tähän rahoituskehykseen. Siellähän sanottiin nyt ikään kuin, että tässä ei, niin kuin EU-budjetti ei niin kuin muodostu, ellei tätä ole siihen sidottu. Ja tässä on monia eri. Se on tavallaan tämä on aikamoinen niin kuin uhkaus silti. Että se niin kuin viime kädessä tässä sanottiin niin kuin päättäjille, että tästä on niin kuin tarjous, josta ei voi kieltäytyä.
Sopii Italia hyvin. Sari, ole hyvä. Ja rahoituskehysneuvotteluthan oli niin kuin varsin pitkällä ennen kuin korona tuli. Eli siis se oli oikeastaan niin kuin viittavaille valmis sopimus. Ja sitten kun alkoi koronakriisi, niin yhtäkkiä sitten päätettiinkin, että nyt koko rahoituskehys avataan ja sitten ruvettiin puuhaamaan tätä elpymisrahastoa. Ja tämä on siinä mielessä niin kuin todellakin juuri näin haluttu niitata nämä kaksi asiaa yhteen, jotta niin kuin kaikki jäsenmaat joutuvat tähän soppaan. Nekin, jotka ovat todellakin taloutensa hoitaneet hyvin, jotka eivät ole edes eurossa ja jotka eivät missään nimessä olisi muissa olosuhteissa voineet niin kuin tämän tyyppiseen sopimukseen suostua. Ja kyllä siitä kertoo jotakin niin kuin tästä Suomen huonosta neuvotteluasemasta se, että ei ymmärretty, että Itävalta, Hollanti ja sitten Tanska ja Ruotsi, että siitä löytyy niin kuin ne meidän lähimmät liittolaiset ja kumppanit, joiden kanssa kannattaa olla samassa veneessä. Että ainut asia, mikä erotti Suomen näistä, niin oli se, että meillä ei näitä jäsenmaksualennuksia ole, mutta se nyt oli niin kuin kuitenkin aika pieni yksityiskohta. Ja sitten ehkä vielä se asenne, että mä muistan sen viimeisen suuren valiokunnan kokouksen, jossa vielä hallituspuolueet halusivat, että Suomen kantaan kirjataan, että Suomi lähtee hakemaan sieltä ensisijaisesti sopua. Eli niin kuin voiko lähteä huonommalla asenteella neuvottelupöytään, kun kerrotaan, että meidän prioriteettimme on se, että me haetaan sieltä sopua. Mitä olisi pitänyt hakea? No, kun Mark Rutte sanoi, Hollannin pääministeri, että tänne ei olla tultu hankkimaan kutsuja toistemme syntymäpäiville. Eli siinä oli vähän niin kuin toisenlainen asenne siihen asiaan. Ja niin kuin lähdettiin hollantilaiset, itävaltalaiset, tanskalaiset, ruotsalaiset ajamaan kansallista etua. Mutta meillä Suomessa lähdettiin siitä, että on kiva saada sopuaikaan. Joo, siis tässä on kyllä samaa mieltä Essayah'n kanssa, että me olisi voitu olla tiukempana. Ja sitten aika mielenkiintoista oli myös se, että silloin ennen kuin komissio tavallaan julkisti tämän paketin, niin 14, siis komissio julkisti oman ehdotuksensa, niin 14 maata oli siinä vaiheessa, 14 maan johtajat oli ottanut siinä vaiheessa jo kantaa tähän asiaan. Ja Suomessa ei ollut vielä minkäänlaista kannanottoa, ja sitten päivää ennen kuin tämä paketti tuli, niin meidän pääministeri antoi lausunnon kotimaiselle medialle, mutta se ei varmaan hirveästi nyt asiaa auttanut, että kyllä tässä etukäteisvaikuttamisessa mä uskon kyllä, että toisenlaisella neuvottelutaktiikalla Suomi olisi voinut saada paremman ratkaisun tässä asiassa kyllä. Aivan varmasti. No, seuraava. Joo, ole hyvä. Saisin palata tähän Joo, Markkaan. totta kai, ilman muuta saa. Joo, ole hyvä. Joo. Tästä vieressä tehtiin vertaus niin kuin näihin korkoihin, ja se oli siis pankkikriisin aika, kyllä, mistä puhut. Se pitää Tiesitkö, että pitkät korot oli Ruotsissa ja Euroopassa ihan samalla tasolla kuin Suomessa silloin 90-luvun alussa? No mä oon sen 90-luvun laman kyllä kokenut, ja mä tiedän, että se voi olla ehkä eri keskustelun aihe, mutta sanotaanko näin, että mä en halua sellaiseen yhteiskuntaan takaisin, jossa me vähän väliä tehdään devalvaatioista kautta köyhdytetään ihmisten ostovoimaa. Että mä en niin usko sellaiseen järjestelmään, että se on jokin, ja sitten missä valuuttaspekulantit heittelee meidän valuutan arvoon, niin pidän sitä kyllä erittäin hölmönä ratkaisuna, mutta ehkä se on toisen keskustelun aihe. Nyt täällä on kädet ylhäällä, niin kuin palkkapäivän annetaan Villelle ja sitten vielä. Joo, no siis sen verran voin tulla vastaan, että vahvassa valuutassa on puolensa, mutta kun se on viennin kannalta ihan kaiken A ja O, että pitäisi olla oma valuuttapolitiikka, ja se devalvointi tehdään nimenomaan sen takia, että vienti vetää. Ja se kaikki aina kokoomuksesta kuulee sanottavan, että 90-luvulla oli asiat huonosti. Koko 80-luvun ajan Suomessa oli melkein kova nousu. Meillä oli oma valuutta. Meidän työttömyys ei ole koko EU-jäsenyyden aikana ollut sen parempi, mitä oli 80-luvulla. Ja me oltiin itsenäisiä. Miten se oli mahdollista? Oliko se taikatemppu? Sopiiko niin, että Malinen ja sitten Sari ja sen jälkeen Satola, niin saadaan Siis, nyt ensinnäkin yksikään maa ei kiinnittäisi valuuttaa mihinkään. Se olisi vapaasti kelluva. Ja jos muistetaan, että tämä niin kuin Suomen markka kellu vuodesta 1992 vuoteen 1996, jolla se taas kiinnitettiin ja sitten jouduttiin taas purkamaan se, niin se oli hyvin menestyksekäs jakso. Se devalvoitu, joo, se veti meidän viennin kasvu, veti meidän talouden kasvu, veti kaikki. Ei valuuttaspekulantit heiluttele valuuttoja, jotka on kelluvia. Ne heiluttelee valuuttoja, jotka on kiinteitä. Että ei ole aivan turha niin kuin verrastaa tätä asiaa siihen, että meillä olisi kelluva markka, joka joustaisi meidän talouden tarpeiden mukaan. Ja kyllä mä toivon, että markka tulisi takaisin. Sari ja sitten Satonen. Ruotsihan on kelluttanut omaa kruunuansa aika menestyksellä tässä viimeisiä vuosikymmeniä. Ja siinä mielessä niin kuin osoittaa toki niin kuin Malisen näkemyksen oikeaksi, mutta
tietyssä mielessä tämä on aika hypoteettista keskustelua, koska täytyy muistaa, että siinä vaiheessa, kun maa liittyy EU-hun, niin se itse asiassa samalla sitoutuu myöskin ottamaan jossakin vaiheessa euron valuutakseen. Ja tässähän on se mielenkiintoinen, että ainoastaan Tanskalla on tämmöinen opt-outti, eli he ovat aikanaan omassa tässä neuvottelussaan sen linjanneet, että heidän ei tarvitse koskaan ottaa euroa, mutta kaikki muut maat on periaatteessa matkalla kohti eurojäsenyyttä. Ja Ruotsissa sitä ei tosin olla haluttu ottaa käyttöön, ja sitten on tietysti niitä maita, joissa katsottu, että kriteerit eivät täyty, mutta ihan niin kuin täällä Satonenkin mainitsi aikaisemmin, että on katsottu läpi sormien ja on näitä maita päästetty euroon, jotka eivät suinkaan ole olleet siinä kunnossa, että ne olisivat voineet tulla euroon. Ja jos ajatellaan euroa valuuttana, niin mikäli näitä kasvu- ja vakaussopimuksen sääntöjä noudatettaisiin ja eikä myöskään budjettialijäämiä päästettäisiin repsahtamaan, niin euro periaatteessa voisi olla niin kuin toimivakin valuutta. Mutta eihän se tällä tavalla toimi, kun kukaan ei välitä näistä säännöistä yhtikäs mitään ja budjetit on alijäämäisiä ja velkaannutaan ei pelkästään se 60%, vaan 160% PKT:stä, niin kuin Italia tällä hetkellä, niin siinähän se ongelma on, että sääntöjä ei noudata. Nyt Arto Satosen sanoi jotain. Joo, siis tästä on hyvä jatkaa, mitä Sari Essayah sanoi. Se on tietysti olennaista, että näitä sovittuja sääntöjä pitäisi noudattaa. Ja tähän oli silloin jo esillä, kun euroon liityttiin, jonka ajan muistan myös erittäin hyvin, koska olin silloin jo mukana näissä kuvioissa. Mutta sitten täytyy sanoa kyllä siitä, että mitä tämä euroaika on ollut, niin 90-luvun laman jälkeen finanssikriisiin asti niin Suomen taloushan kasvoi aivan loistavasti. Me oltiin globalisaation suurimpia voittajia koko maailmassa. Sen jälkeen meillä sitten, kun Nokia romahti ja muut systeemit, niin meillä työn tuottavuus on ollut heikkoa, meidän kilpailukyky on ollut heikko. Eli tässähän on kyse siitä, että me pystymme tässä euroaikana kyllä pärjäämään, kun me pistämme oman kilpailukykymme kuntoon. Ja siitä kyllä kokoomus on tehnyt aika monta ehdotusta siitä, että millä tavalla sitä kilpailukykyä voitaisiin parantaa. Sekin on ehkä oman messunsa aihe, mutta siis ilman muuta tässä on mahdollisuus pärjätä. Ja pidän kyllä valtavana riskinä sitä, että lähdettäisiin takaisin tähän omaan pieneen valuuttaan. Joo, nyt kuullaan Tuomas Malisen ajatus tähän kommenttina. Tähän voisi kysyä sitten semmoisen, että joo, okei, että tehdään sitten näitä uudistuksia, mutta sitten kysytään myöskin se, että sitten kun tämä kriisi todella alkaa, niin kuka on valmis siihen, että palkkoja lasketaan 10-20%. Sen se vaatii. Niin siis se on, jos näin ajatellaan, että se on helpompi sitten devalvaation kautta köyhdyttää kaikkia ihmisiä, niin voihan niinkin ajatella, tai antaa se valuutan kello alaspäin sitä kautta, mutta vaikutus on ihan sama, että eihän tässä sellaisia, eikä tässä sitä paitsi euron alkuaikana mitään palkanalennuksia ollut. Meillä on itse asiassa ollut kilpailukykysopimus, jossa siinäkin pidennettiin työaikaa, mutta ei siinäkään palkkaa leikattu, paitsi julkisen sektorin lomarahoja, joka oli väärin. Mutta ei tällaista keskustelua musta tarvita. Meillä on kilpailukyky on aika monta muutakin asiaa kuin pelkästään tämä palkansuhde. Ja sitten tietysti siellä on myös merkitystä, mikä ostovoima sillä rahalla on. Sari. Niin ja kyllähän nyt nähdään Etelä-Euroopan maissa, juurikin vaikka Italia ja Espanja, että ne eivät ole pystyneet sopeuttamaan sitä omaa talouttaan tähän euroaikaan. Että siinähän tämä ongelman niin kuin ytimessä ruvetaan olemaan. Ja sitten toisaalta ajatellaan, että on hyvin niin kuin taloudelta eri rakenteisia talouksia mukana. Saksa hyvin erityyppinen talousrakenne kuin vaikkapa jossain Kreikassa. Että sen takia niin kuin se yhteinen korkotaso ja se uskottelu siinä alkuvaiheessa eurossa, että kaikki pitävät kiinni sopimuksista ja kaikki ovat pistäneet taloutensa oikeasti siihen eurokuntoon. Ja sitten sen jälkeen kaikille annetaan samalla korkotasolla rahaa, niin sehän johti juuri näihin käsittämättömiin niin kuin talouksien ylikuumenemiseen ja erilaisiin kupliin sitten näissä Etelä-Euroopan maissa, koska eihän se raha todellakaan sama hintasta niille olisi pitänyt olla kuin se oli Saksalle. Nyt kuullaan Ville Tavion ajatuksia. No mä rupesin ajattelemaan ihan niin kuin sinänsä tämän pelkän valuuttapolitiikan ulkopuolelta, että kyllä EUlla on tämmöisenä suurena korporaatiovaltana, niin siinä on taloudellisia riskejä aika paljonkin, koska se hyödyttää ennen kaikkea näiden suurten jäsenvaltioiden teollisuuksia. Se hyödyttää sellaisia isoja korporaatioita, jotka nimenomaan toimii siellä Saksa-Ranska-valta-akselilla. Se tulee synnyttämään oikeastaan sellaista, en oikein tiedä
miksi sitä kutsuisi, mutta sellaista näkymätöntä pitkän ajan köyhtymistä nimenomaan täällä pohjoisella valtiolla, joka laitetaan maksumieheksi näissä hommissa. Ja siis se korporaatio näkyy oikeastaan siten, että kunnalliset yhtiöt menee nurin, julkinen tämmöinen kansallisomaisuus, niin se niin kuin vaarantuu, niin kuin kaivosteollisuus, seuraavaksi menee varmaan pohjavedet, junat täytyy, junaliikenteet täytyy päästä Deutsche Bahnit niin kuin hoitamaan ja tässä on niin kuin tavallaan markkinatalouden ehkä niin kuin nimissä EU ajaa sellaista köyhtymistä Suomeen pitkällä aikavälillä, mitä ei ole niin kuin helppo havaitakaan heti, mutta sitten pitää tarkastella pitkää ajanjaksoa, että mitä kaikkea Suomi oikeastaan on menettänyt tässä. No nyt tuntuu kyllä, että keskustelu menee entistä hullummaksi, mutta täytyy kuitenkin muistaa se asia tässä, että Saksa on Suomen merkittävin kauppakumppani. Monet meidän yritykset on riippuvaisia siitä, että tekee alihankintatöitä Saksaan ja muuta. Ja koko euroalue on meille hyvin tärkeä kauppakumppani ja se on tärkeää, että meillä on valuuttariskiä sillä alueella, jolla me tehdään paljon kauppaa. Ja kaikki tämän tyyppiset asiat on hyvä muistaa. Jos Suomi käpertyy yksinään tänne, niin mehän ollaan paljon köyhempiä kuin me ollaan nyt. Me ollaan hyvin riippuvaisia viennistä. Me ollaan itse asiassa yksi niistä maista maailmassa, joka on eniten viennistä riippuvainen. Kun Yhdysvallat voi käpertyä vielä, mutta Suomi ei voi käpertyä. Ei kukaan ole esittänyt. Niin, siis kyllähän meillä niin kuin itsellämme on oikeus päättää siitä, että mitkä asiat me pidetään niin kuin julkisessa omistuksessa ja halutaan tuottaa julkisina palveluna. Että se on sitten eri asia, että jos me mennään itse tekemään sellainen päätös, että me avataan se kilpailulle, niin sen jälkeen astuu kyllä sitten tiukat kilpailukriteerit voimaan. Ja sitten on se mahdollisuus, että tulee erilaisia ulkomaisia yhtiöitä, jotka lähteekin sitten kovalla volyymilla niin ostamaan yrityksiä ja saavat esimerkiksi haltuun jonkun tietyn alueen. Mutta niin kauan, kun sellaisia päätöksiä ei tehdä, niin kauan pystytään kyllä pitämään myöskin ne omat. Nyt pallo pöydän päähän sinne. Joo, tässä vieressähän tuli tämä avainsana, että me ollaan erittäin vientivetoinen maa ja yksikään järkevä vientivetoinen maa ei sido valuuttaansa niin kuin toisen vahvemman maan valuuttaan. Se on niin kuin ihan yksinkertainen tosiasia, että Suomi on aina pärjännyt erittäin hyvin, kun meillä on ollut oma valuutta. Se on niin kuin 1860 saatiin ja niin sitten kun se on sidottu, niin sitten on mennyt huonosti ja se tämä niin kuin koko niin kuin Suomen talouden rakenne on niin vahvasti perustuu siihen, että meillä on niin kuin joustavia järjestelmiä. Ja niitä ei ole, ja tämä ihan oikeasti pitäisi tehdä tämmöiset suuret palkkoalennukset. Se ei ole sama asia kuin devalvaatio siinä, että kun sä leikkaat palkkoja kotimaassa, se leikkaa myös kotimaisen kulutuksen. Nyt mentiin jo työntekijöiden lompakolle. No siis tässä mentiin taas tällaisiin, mun mielestä EU-myönteiset puolueet, ne pelottelee ihmisiä sillä, että asiat olisi niin huonosti ilman EUta ja sitten aina otetaan joku asia, joka kaikki näkee. Miettikää nyt esimerkiksi tässä, kun otettiin tämä vaikka kauppapolitiikka, kun se on ihan selvää, että kauppaa tarvitsee käydä. Meillä on ollut Hansaliiton ajoista varmaan Saksankaan hirveän määrä kauppaa. Niin sitten tavallaan, kato, meillä on kauppaliitto, me käydään maat käy kauppaan, niillä on kauppasopimukset. No mihin me tarvitaan siinä jotain EU-lippua ja EU-hymniä? Mihin me tarvitaan tämä mihin me tarvitaan Euroopan syyttäjävirasto syynäämään, mihin meidän omat rahat... Nyt alkaa kiuas lämpenemään. No joo, täytyy sanoa... Satonen sieltä ja sitten... Täytyy vaan sanoa sen verran, että eiköhän tämä Brexit nyt jo osoita, että jos me lähdetään tästä EUsta, niin meillä ei ole samanlaista kauppasopimusta Saksan kanssa kuin meillä on tällä hetkellä. Se on mun mielestä ihan päivänselvä asia. Sitten toisekseen täytyy sanoa kyllä asiantuntijalle, lainausmerkeissä asiantuntijalle, että kyllä tämä historian käsitys on kyllä mulla hiukan toisenlainen, että jos katsoo Suomen talouskehitystä, niin kyllä ne taisi parhaimmat vuodet osua kyllä vasta tähän euroaikaan, eikä suinkaan sinne 70-luvulle. Sori, nyt ei enää pidä pokkaa. Täytyy sanoa, että mäkin olen sen verran pitkään elänyt, että mä muistan millaista Suomessa elämä oli 70-luvulla ja millaista se on nyt. Nyt Sari Essayah. Joo, kyllähän tässä niinku ehkä hyvä katsoa nyt vähän niinku globaaliakin perspektiiviä siinä mielessä, että kuitenkin niin kun otetaan mukaan sitten Kiina ja otetaan USA, niin kyllä sitten niin kun EU-alue ihan kokonaisuudessakin, niin ei me enää sitten olla niin valtavan suuria. Eli kyllähän tässä niin kuin esimerkiksi näillä kauppasopimuksilla, niin näillä pystytään kuitenkin sitten olemaan mukana niissä pöydissä, isommissa pöydissä, jossa voidaan antaa jonkunlaista vastavoimaa näille isoille pelureille. Että mä niin kuin itse asiassa pelkään eniten näissä kauppasodissa sitä, että tässä jäädään niin kuin jotenkin väliin, että tässä niin kuin on USA, Kiina,
isot maat jakaa niin kuin tämän markkinan ja katsoo, että millä tavalla he haluaa omat intressinsä viedä eteenpäin. Kun Suomelle niin kuin vientivetoisena avoimena taloutena, niin meidän yrityksillä aina on ollut parasta se, että kun meillä on mahdollisimman niin kuin tasainen pelikenttä, että siellä ei pääse niin kuin isot maat esimerkiksi suojatulleillaan tai vastaavilla vaikuttamaan. Että meidän yritykset pärjää, jos niillä ei ole erilaisia kaupaesteitä. Ja sen takia niin kuin on tärkeää, että me pystytään tällaisella sopimusperusteisella järjestelmällä huolehtimaan siitä, että suomalainen yritys pystyy olemaan siellä muiden kanssa samalla viivalla, eikä takamatkalla. Yhdysvallat, eikö se ole nyt kuitenkin niin, että siellä kotimaan markkinat rulettaa aika hyvin? Ja sitten taas Kiina vie meitä kaikkia vähän niin kuin vikisten. Onko se näin, Malinen? Joo, näin se käytännössä on, että Yhdysvaltain niin kuin yksityinen kulutus on noin 70% siitä bruttokansantuotteesta yleensä lasketaan. Ja sitten Kiina on vuodesta 2009 vetänyt maailmantaloutta, että se on vastannut noin 30% eri arvioiden mukaan maailmantalouden kasvua. Että me ollaan niin kuin, nämä on kaksi jättiläistä nyt tässä kyllä. Nyt lyhyesti, milloin tämä jackpot tulee nyt sitten 750 miljardia jakoon ja se Suomen, oliko se 6,5? 3,2. Niin, mikä siitä jää. Milloin se tulee? Se lähtee liikenteeseen sillä tavalla, että 2021, kun vuosi alkaa, niin silloin tämä uusi rahoituskehyskausi, jonka sisälle on leivottu näitä rahoja, niin se lähtee silloin rullaamaan. Ja nämä rahathan jaetaan nyt sitten seuraavan parin vuoden aikana. Ja sehän tässä on juuri se vaara, että se tulee sitten aiheuttamaan niitä mahdollisia talouskuplia ja muita ongelmia, kun tämän syksyn aikana pitää jo Suomenkin tehdä se oma suunnitelmansa ja hyväksyttää joko se on työn alla? Se on työn alla, ilmeisesti työ on käynnistynyt ja todellakin meillähän sitten eduskunnassa on vielä tämä niin sanottu omien varojen sopimuksen ratifiointi, eli siinä puhutaan sitten näistä EU-veroista mahdollisesti, mitä ollaan suunnittelemassa sekä sitten tästä PKT-osuusmaksun kasvattamisesta. Tämä on niin mielenkiintoinen keskustelu, että harmit ohjelma aika loppuu, mutta ihan tähän lopuksi, niin onko tässä mitään hyvää tässä elvytysrahastossa? Ihan lyhyesti. Joo, siis mun mielestä tämä, niin kuin millä tämä on myyty Suomeen, tämä propagandaoperaatio on ollut hieno. Se on tirkka, siellä on kaiken maailman kuvitteellisen juttu esitetty. Satonen ja sitten Ville. No ei tästä nyt varmaan kukaan kauhean ilahtunut tästä elvytysrahastosta on, mutta kyllä mä sitä pidän todella tärkeänä, että Euroopan unioni kuitenkin tästä selviytyy ja Suomelle on äärimmäisen tärkeää, että me ollaan osa tämmöistä kansainvälistä yhteisöä, se on meidän jopa turvallisuuskysymys. Ville Tavio. No harvoin on valveutuneen kansalaisen ollut niin helppo vähän asioita tutkimalla selvittää, kuka politiikoista valehtelee ja kuka puhuu totta, koska valehtelu on niin räikeätä tällä hetkellä. No me on elpymisrahaston myötä nyt saatu niin kuin oikeasti käyntiin se keskustelu, että mihin tätä EUta oikein ollaan viemässä ja halutaanko me tuonne suuntaan. Jos oikein nopeasti sanotte, niin mä kysyn vielä, että tuleeko kansanäänestys? Toivottavasti. Jäsenyydestä. No toivon, että semmoiseen hulluuteen ei sentään lähde. Lyhyesti. Mä toivoisin kansanäänestystä jo tästä elvytyspaketista, koska tämä vie Suomen tulosiirtounioniin. Jossakin vaiheessa väistämättä tulee. Näin, hyvät katsojat, päättyy Alfa Studio tällä kertaa. Tämän ohjelman voi nähdä uusintana sunnuntaina kello 21 ja myöhemmin osoitteessa permanto.fi. Kiitos teille. Pysykää kanavalla.